Mitä opiskeltava ala pitää sisällään? Tämä automaatioasento ja perustutkinto pitää sisällään kiinteistöasennuksia, kenttälaiteasennuksia, prosessitekniikkaa, kaiken näköistä automaatioon ja sähköön liittyvää. Minkälaisten henkilöiden kannattaa hakea tälle alalle? No, henkilöt, jotka on kiinnostunut käsillä tekemään ja sähköhän on pelkkää fysiikkaa, että pitää olla matemaattiset taidot kohdalla. Ei tarvitse pelätä, että fysiikkaa ei ole sitä salassa, että sitä tulee olemaan ja runsaasti. Mitä opintojen jälkeen? Tässä osa vaihtaa ammattia ja osalla ei ole mitään perustutkintoa, niin suuri osa menee töihin ja osalla on mahdollisuutta lähteä jatkamaan ammattikorkeeseen tai yliopistoon. Mitä neuvoja antaisit tuleville alan hakijoille? No, tälle alalle jos hakeutuu, niin tietysti mielenkiintoa pitää olla sähköön ja tietystä perusosaamista niin kuin jo peruskoulusta saatua ja keskikoulun tasoiselta, niin tietenkin nämä ATK-taidot, lähinnä tiettyjen Office-paketin ohjelmien, Word, Excelit, muiden käyttö olisi jo hyvä hallita. Englannin kielen tietysti ymmärtäminen, koska ohjeet ovat englannin kielellä ja tulevaisuudessa ja muutenkin niin se englannin kielen taito olisi varmaan aika tärkeä. Mikä on ollut mielenkiintoisinta opinnoissa? No nämä robottitekniikan oppiminen ja robotin ohjelmointi, logiikkaohjaukset, erilaisten logiikkaohjauksen säätäminen ja suunnitteleminen. Se on ollut niin kuin mielenkiintoista. Tämä perussähköasennus tietysti on se pohjimmainen taito ja tämmöinen käytön, mutta tämä logiikkaohjaus siihen niin kuin tavallaan sähköön liittyen niin on yhdessä aika mielenkiintoista tässä asiassa. Miksi hakeudut juuri tälle alalle? No, tämä oli hyvin mielenkiintoista ja tämmöinen automaatioasia niin on minulle tietysti ennestään ennen tätä koulua ollut hyvinkin hämärän peitossa ja nyt tämän parin vuoden tai 1,5 vuoden aikana tämä on selviytynyt, että tämä on ollut hyvä valinta ja mielenkiintoinen ala kaikin puolin.